Erittäin jäätävän hyvää huomenta tätä Mediapoliksen liepeltä Tohlupinjärven rannalta. Olemme kerääntyneet tänne ikuistamaan ensimmäistä kylmää syksyaamua. Tänään juuri saamamme tiedon mukaan Ilmatieteen laitokselta lämpötila on tippunut 0 asteeseen. Kuten nyt näemme, tätä hetkeä on kerääntynyt kuvaamaan monta kuvausryhmää, mutta me olemme ensimmäisenä paikalla. On aika kaivaa villasukat esiin! Ruska on täällä! Talvi tulee seuraavaksi! Oletko valmiina?